hirveä. Ei yhtä ilman toista, joten hampaton läski nyt syö banaanitohvelin tähän heti perään. Kokeillaan, onko tämä yhtä maukas kuin tuo edellinen oli. Näkis vielä, missä se on se. Tuossa se on. Noin. Nyt on kyllä banaanilta tuoksu, mutta maitetaan. Kyllä on vähän että banaanin maku on. Mutta enemmän kyllä saisi olla. Mutta tämä paha olen. Mutta ei niin hyvä kuin äsken. Kyllä ehkä voi 3/5 antaa. Kyllä se sinuskin vaan oli huomattavasti parempaa. Tiedelläpä jos joskus ostaa, että ennemmin sinuski taskuun. Noin. Jotta ruoka ei olisi liian hirveellistä, niin otetaanpas tämmönen pieni uutuus Hartwall Limonadi vadelmasalmiakki. Mä olin just tuo kauppoihin, varmaan tänään tai eilen. Nyt ei tehnyt hypyä. Hii. Ota ei kyllä suosittu. No, hyvää torstaita kaikille. Se on moro.